Ootko valmis? Mihin? Mene keikalle. Kai on. Joo. Eipä vaihtoehto. Niin, sulla on. Noni. Give me five. Give me five. Eikö? Ei vai eipä. Eipä. Te olette kuvitellut tulevanne kenraaliharjoitukseen. Mutta oikeasti te ette tule kenraaliharjoitukseen, vaan te tulette olemaan, hyvät ihmiset, ensimmäinen yleisö, joka kuulee Robinin uusia biisejä lokakuussa, joka Sori, mä en. Näkyy hyvin. Lahti. Metallica. Siinä on kaikkein mulle rakkaita asioita.